Jokerit, Ilves, IFK ja nyt Kalpa. 4 kaupunkia, 5 SM-liigajoukkuetta, 1 Suomen mestaruus ja lähes 700 SM-liigaottelua. Siinä lyhykäisyydessään 31-vuotiaan Jussi Pesosen ura. Miehen siksakmatka Suomen kaupunkien välillä katkesi hetkeksi lyhyen Allsvenskan reissuun ja Leksandin paitaan, joka ei kuitenkaan tuottanut haluttua tulosta. Samaa mieltä on myös Pesonen itse. Pyrähdys se vähän oli. Tietysti hommat vähän jäi kesken. Mutta mä näin parhaaksi, että nyt tarvitaan jotain siirtoja. En kokenut, että tuotin siellä niinku tuloksellisesti ja sit pitää kuitenkin ajatella tulevaisuutta. Että mä näen, että mä pystyn kuitenkin, hyvällä taisi olla pelaa vielä useamman vuoden, niin mä näin parhaammaksi, että vaihdetaan paikkaa. Tällä kaudella kalakukkojen lennossa on ollut jonkin verran turbulenssia ja Jussi Pesonen on ehtinyt olla kyydissä vasta 5 ottelun verran. Näistä otteluista kädessä on 1 voitto ja 4 tappiota. Pesosen mielestä joukkuehenki ei kuitenkaan ole kärsinyt mitenkään erikoisemmin. Minkälaiset tunnelmat Kalpan kopissa Pesosen mielestä oikeastaan on? No ei, kova yrityshän siellä on, mutta omakin tässä tilanteessa pari kertaa aikaisemmin ollut, kun joukkue vähän menee heikommin ja on huono jakso, niin okei, ne on isoja juttuja tietysti pelin sisällä, mistä vastustaja tekee meillä maaleja tällä hetkellä, mutta ei meidän tarvitse tätä lajia uudestaan keksiä. Pesonen on kokenut voimahyökkää, jonka lavasta kiekko laitetaan varmasti maalin perkoille. Toistaiseksi kuitenkin miehen pistetteli näyttää nollaa. Minkälaisia paineita hän itse ottaa siitä, jos tulosta ei synny? Totta kai mä tykkään maaleja tehdä ja sitä kautta pisteitä ja auttaa joukkuetta. Ja tietysti varmasti Kalpakin tätä odottaa, että sen takia he muut halusivat Kuopioon. Mutta niin kuin mä sanoin, niin pitää oikealla lailla käsitellä näitä asioita. Jussi Pesonen tunnetaan siis kovaluisena hyökkääjänä, joka laukoo kovaa, ei pelkää antaa kovia taklauksia ja tästä syystä myös jäähypenkkiä on välillä kulutettu. Mutta koska viimeksi leppoisa keskisuomalainen on ajettu pystyyn pelissä? Jaa, kai sitä aina välillä edes vähän siellä kaveri pystyy taklaamaan, mutta ei kai mulla sitten vähän sen verran polusilmaa ylällä, ettei joku kukaan pääse puskasta ajaa. Jussi Pesosen peliuraan on mahtunut niin ylä- ja alamäkiäkin, mutta onko vielä jotain, mitä mies haluaisi urallaan saavuttaa? Kyllähän mestaruuksia, ne on hienoja juttuja ja sitten tietysti off-ice sen jälkeen jätkien kanssa, niin mikä siinä?